Hyvää päivää! Tervetuloa teatteri- ja medialinjan improvisaatiokurssille. Nyt harjoittelemme täällä leikkiä nimeltä Swish Bang Boing. Se on erittäin hyvä artikulaatioleikki ja se tiivistää ryhmän yhteishenkeä. Tulkaa katsomaan. Boing! Swish! Bang! Oh, swish! Boing! Swish! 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 Boing! Swish! Bang! Bang! Swish! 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 Bang! Bang! Swish! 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 Boing! Swish! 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 Vähän isommat liikkeet vielä. Swish! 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 Bang! Swish! Swish! Bang! Okei, kerro temmelinistä. No, kyllä mä oon tästä tykännyt tähän mennessä ja täällä on hyvää porukkaa ja kyllä mä oon täällä hyvin on mennyt. Okei, miksi sä hait temmelinjalle? Koska mä tykkäsin ilmaisulinjasta tosi paljon, tai ilmaisusta ylipäätään tosi paljon niin yläasteella ja sitten mä oon tehnyt kaikkea ilmaisuun liittyviä asioita tosi kauan. No, mitä sä oot mitä te oot tehnyt täällä? Kävelty. Ja sitten me ollaan tehty myös kaikenlaisia harjoituksia, esim. Improvisaatioharjoituksia, pieniä kohtauksia ollaan keksitty ja niinku kohtauksia, jotka käsittelee tietynlaista niinku teemaa tai asiaa. Okei, Lucia ja Topi on Lauri ja Oona. Ruveda ja Juuso, lähdetään tekemään vedetään hatusta harjoitusta, eli mä annan teille yhden esineen, josta teidän pitää 1,5 minuutin aikana keksiä niin monta eri käyttötarkoitusta, kun vaan ikinä ehditte. Tehkää yhteistyötä. Okei, ja silmät kiinni. Lähtee nyt. No, tämähän on siis aivan selvästi tällainen hiusten suorittaja. Että tää tälleen laitetaan päähän ja pidetään hiuksia tästä ja tälleen kyllä sit siitä pikkuhiljaa suoristuu, että joo. Kun nyt on alkanut olla tämmönen vanhemmat jutut vähän muodissa, niin tää on semmonen vähän isompi versio siitä tutusta Nokian tiilestä, eli tällä vaan sitten puhumaan ai. Ja silloin voi kans laittaa silleen vähän nopeammin tekstiviestejä kuitenkin. No tää on tällainen todella hyödyllinen naisille, että jos sulla on korkkarit ja ne menee rikki keskellä kaupunkiin, niin sä laitat tän tilalle ja sit. Eli tää tulee sen koron tilalle. Uudenlainen kitara. Tässä on monia kieliä ja saa niinku tänne päin sointua ja sitten tonne päin sointua ja sitten tippua yhdistä. Toimii myös hyvin, jos oot tämmönen kääpiö. Ei oikein tunne, että riittää pituus. Niin kato, sit sä voit ovelasta laittaa tän sun kengän väliin. Ja sit vähän nostaa, niin sit sä voit olla melkein normitasolla. Ihan selvä siivillä, että sä kokkaat kyllä vaikka siihen jotain, sit pitää laittaa jauhoita toisen muotoon. Ja tähän voi myös kannustaa, jos oot lempimatsissa katsomassa Saipan peliä. Niin sä nähdä tälleen. Tää ei yhtä kova ääninen kuin ne tyypilliset tämmöset melujutut. Niin sitä on vähän ystävällisen ympäristölle. Ilmelinjasta. Mun mielestä on ihan mahtavaa. Tai siis tehdään tosi paljon kaikkia erilaisia harjoituksia ja mä oon aina halunnut tehdä kaikkia tällaisia ilmustaitoja ja teatteriin liittyviä juttuja, joten tää on aivan mahtavaa. Tehdään tosi paljon kaikkia erilaisia harjoituksia, me kävellään tosi paljon. Alkuun se oli just, että kukaan ei tykännyt tehdä sitä kaikkiin noissa kävelyä, mutta nykyään se on silleen, että on se yllättävän hauskaa. Sitten tehdään kaikkia erilaisia variaatioita siitä, niin on se ihan mahtavaa. Riippuu vähän, jos jaksaa kävelyä. Kerro meidän opettajasta. No meillä on tosi hyvä opettaja toi Katri. Se on tosi taitava ja osaa asiansa hyvin. Ja oikeastaan täällä on kaikki opettajat tosi hyvin muutenkin Fotiksessa, varsinkin ilmastotoiminnassa. Okay. Meidän luokka ryhmäytyi paljon nopeammin kuin yksikään muu luokka, koska meillä on niin paljon yhteisiä tunteja ja yhteistä asiaa, mitä me tehdään.
Ja on ollut tosi kivaa. Ootko viihtynyt? Olen. Onko sulla jotain, mitä sä haluaisit sanoa tuleville teemeluokkalaisille? Kiitos tästä tähän mennessä olleesta ajasta ja jatkakaa samaan malliin. Toivotaan, että viihdytään. Cut! Toisin voi jatkaa.